ja omassa kämpässä me voitaisiin aloittaa puhtaalta pöydältä. Se onkin oikein hyvä lähteä rakentamaan tulevaisuutta tuollaisen valheen päälle suoraan. En mä voi muutakaan. Mut sen mä tiedän, että mä haluan olla Nellankaa. Tiedätkö, olisiko sun pitänyt Kristiä miettiä tätä asiaa ennen kuin sä lähdet panemaan sen mutsiin? Entäs se, mitä Nella haluaa? Sulla ei mitään oikeutta pilata sen onnea. Tiedätkö, te ootte tehnyt sen jo? Mä tiedän, että mä mokasin ihan helvetin pahasti. Kyllä mä silti haluan, että mun tytär pysyy terveenä. Moi. Moi. Kuulin tossa äsken, että meinaat sitten maksaa nuoren pari takuulla. Sehän pitää olla sulle ok. On, se on ihan ok. Mä tykkään siitä, että mulle ei kerrota asiaa. Joo, en mäkään. Mä vaan ajattelin Nellan parasta. Ja teen silleen myös jatkossa. Se on miehen puhetta. Arvostun. Varmistakaa sitten, että siihen taloon ei ole tulossa julkisivuremuttaja eikä putkiremuttaja. Sä saat kohta valita sen kämpän meidän puolesta. No siinä tapauksessa sitten muutat tuohon naapuriin. Niin, no jos sä välttämättä jaksat ruokkia meitä yhtä usein kuin Joonatania, vai mitä? Haloo? Joonatan, miten menee? Menee, joo. Mun ei pitää mennä. Meillä on linnakasöjät juhlat. Eva ja Kristina, tuutte sitten käymään tossa. Mun pitäisi kysyä vähän pukeutumisneuvoja. Mitä muuta mulle tulee mieleen? Varmistaa, että siinä kämpässä on liitänät pesukoneelle ja mieluummin tiskikoneelle kanssa. Koska mitä vähemmän kotitöitä... Sitä vähemmän riitoja. Tiedetään. Jatkossa mä en halua nähdä teitä metriäkään lähempänä toisella. Onko selvä? Muuten mä en pidä suutani kiinni. Sä pistit pää vauhtiin sekään päättimiseen. Mä teen tätä tosissaan Nellan takia. Mä todellakaan teidän.